jos te kysyisitte tätä mun vanhemmilta, niin he muistaa hirveän hauskana sen, että mä olin 8-vuotias. He huomasivat sen, että aina kun mä kävin kirjastossa, niin mä tulin kirjastosta reppu täynnä sisustuslehtiä. Mä silloin erityisesti luin kaikkea englantilaisia sisustuslehtiä. Heti kun 18 vuotta tuli mittariin, niin mä pakkasin laukut ja muutin sinne. Ja sillä samalla tiellä mä oon. Elina Siltanen-Sjöberg ja me ollaan ihan täällä Helsingin keskustassa 1900-luvun alun vanhassa kerrostalossa. Ja tässä omassa kodissani on 4 huonetta ja keittiö ja suuri eteishalli, joka toimii meillä siinä 5. huoneena muun muassa läksyjen teon parissa ja muussa. Mutta talo on vanha ja kokenut paljonkin historian aikana erilaisia vaiheita ja meidän asuntomme on kokenut täydellisen muodonmuutoksen viimeisen vuoden aikana. Lapsena mun ehkä yksi suurimpia sellaisia tapoja havainnoida oli, että mä piirsin ihan valtavasti ja mä halusin ihan lapsesta saakka ammatin, jossa voi piirtää. Eli mun tapa oli se, että jos mä näin jotain, niin mä tavallaan piirsin sen asian, minkä mä olin nähnyt ja siitä syntyi semmoinen vähän kuin kolmiulotteinen kartta. Vaikka me ollaan Helsingin keskustassa, ja niin hyvin moni sanoo, että tunnelma on sellainen, että ei ihan heti pystyisi sanomaan, että missä päin on. Että onko Helsingissä tai onko jossain Euroopassa. Mutta se on ollut me tässä tavoitteena myös. Eli ihan sellainen, että se aika ja paikka ei tule millään lailla välttämättä siitä sisustuksesta ainakaan esille. No, tässä huoneistossa parasta oli pohja. Eli mä itse usein käsittelen tiloja sillä lailla, että mä ajattelen niitä niin kuin jatkumona toinen toisiinsa. Tässä oli suuri keskihalli, josta tästä keskihallista avautuu niin kuin viuhkamaisesti huoneisiin ja eri tiloihin, pieniin käytäviin ja tällaisiin. Avautuu niin kuin kulkuja ja oviaukkoja ja sit itselläni myöskin tässä oli se valon kulku ja se pohja oli se, mikä tämän pelin ratkaisi. Erityisen rakkaita on ehkä Diane Hill, joka on tämmöinen koristemaalari, niin hänen maalaamat tapetit, jotka sitten digiprintattuna tehtiin meidän makuhuoneeseen. Ja Diane Hill on hyvinkin tunnettu englantilainen taiteilija. Hän on tehnyt hyvinkin suurille tunnetuille tapettitaloille muun muassa erilaisia kuoseja sekä sitten hyvinkin kauniita seinämaalauksia. Ja se on ehkä itselleni kaikkein rakkain kohta tässä asunnossa. Jos katsoo sellaista yleisilmettä niin kuin mun töistä, niin mun töissä näkyy värejä hyvinkin paljon. Mutta sitten omassa kotonani, niin täällä me liikutaan taas erilaisten vaaleiden ja neutraalien ja harmaiden tämmöisessä niin kuin väribalanssissa. Eli täällä ehkä mä oon halunnut tehdä värit tarkoituksella semmoiseksi, että tää on niin kuin jollain tapaa semmoinen seesteinen ja rauhallinen, eli niin kuin vaaleiden ja neutraalien värien niin kuin eri syvyysasteita. Mulla siellä takan päällä olevat ruukut, ne edustaa erilaisia matkoja mun elämän varrelta ja meidän perheen matkoja. Ja siellä on myös häälahjoja ja ne ruukut on kaikki ympäri maailmaa. Väri silmää voi harjaannuttaa, eli sitä voi ihan tehdä nimenomaan just esimerkiksi katsomalla paljon esimerkkejä, kuinka vaikka nyt ihan jos haluaisi oppia, että kuinka värejä voi käyttää, niin katsoo vaikka hyvin tunnettuja designereiden töitä. Ja sitten pitää olla ennakkoluuloton. Eli kannattaa myös kokeilla välillä sellaisia, että mikä voi tuntua aivan crazyltä tai semmoiselta, että ei missään nimessä, niin joskus se vaan toimii. Silloin kun valitsee siihen omaan kotiin niitä värejä, niin kyllä mä sanoisin, että
ne värit, jotka puhuttelee sinua, niin myös tekevät sitten sen sellaisen tilan, jossa on hyvä olla. Jotkut sanoo heti, että he voivat rentoutua tämän ja tämän tyyppisessä vaikka hotellissa. Ja sitten kun mä oon kysynyt, että minkä takia, no juuri siksi, koska se sisustus on tietynlainen. Niin kuin sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana, niin enemmän ja enemmän niin työssä on muuttunut se, että uusio käyttö, kuinka käytetään niin kuin, vanhoja kalusteita tai sitten niin kuin pystytään niin kuin, hurjan paljon muokkaamaan jotain niin kuin asiakkaiden interiöriä ihan vaan uusilla tapeteilla tai niin kuin vaan kankaita vaihtamalla. Kankaissa on niin fantastisia pintoja, kuoseja. Sä voit tunnelmaa muuttaa kankaalla hirveän paljon riippuen siitä, että mikä väri sulla on tai minkälainen pinta siinä kankaassa. Eli sä pystyt luomaan myös tunnelmia näillä tekstiileillä ja se on itselleni niin kuin iso osa sitä kokonaisuutta. Mä usein sanon asiakkaille tätä, kun me aloitetaan, että meidän tavoitetila on se, että se on teille sellainen paikka, että kun te tuutte kotiin, niin teistä vielä vuosien jälkeenkin tuntuu siltä, että tämä on maailman paras paikka, mihin me tullaan kotiin. Ja se on se tunne, mitä me niin kuin lähdetään rakentamaan jokaisessa projektissa. Mä itse aina ajattelen niin kuin aikaa sellaisena käsitteenä, että meillä on se tietty aika, mikä meillä on, ja niin kuin se ympäristö, mikä meillä on. Ja ehkä tässä on nimenomaan parasta se sellainen, minkä se niin kuin paljastaa, eli semmoinen haluaisin olla ajaton. A-lehdet.